Ja se on morjesta. Nyt tehdään taas tämmönen pikkainen tavallaan niin kuin ekstra video. Ja se johtuu siitä, että mä sain testiin pyhtään kentän, joka on nyt käsittääkseni vähän niin kuin alfavaiheessa vielä. Eli täällä ei paljon vielä mitään ole, mutta tää on semmonen kenttä, mikä mä en ole nyt ihan varma, että onko se nyt niin kuin tällä hetkellä rakenteilla ja osittain käytössä, vai onko se kokonaan valmis, vai mikä sen niin kuin tilanne oikeassa elämässä on, mutta tässä pelissä sitä vielä ei niin kuin ole. Ja mulle nyt tarjottiin tätä testiin, niin mä ajattelin, että käydään katsomassa ja vedetään semmoinen muutama nousu ja lasku siihen ja katsotaan, missä kunnossa se kenttä on nyt näin alfa-versiossa. Mä ymmärsin, että sinne on tulossa niin kuin objekteja lisää ja ilmeisesti sitä ympäristöä vähän siitä parannellaan sun muuta, mutta se on niin kuin tällä hetkellä nyt jo kuitenkin niin kuin käyttökunnossa. Ihan loistavaa, että niin kuin Suomesta löytyy porukkaa, mikä pyyteettömästi tekee niin kuin tämmöistä työtä. Mun mielestä se on niin kuin ihan huikeeta. Nyt mä itse asiassa unohdin pistää sen, että me oltaisiin lähdetty sieltä kylmänä tuolta kiitotien puolelta, mutta tai siis tuolta rullausteitten puolelta, mutta tämän näköinen on nyt. Me voidaan kohta mennä tuohon sitten katsomaan, mitä tuolla hallin ympäristössä on sun muuta. Mutta lähdetään tästä nyt. Tää on se käsijarru pois sieltä päältä. Ja mikäs meidän valojen tilanne on nyt, kun mä en lähde kylmänä, niin mulla on tää Stream Deck ihan sekaisin täällä. Landing lights. Laitetaan se noin. Noin. Strobeen avi mulla onkin tossa. Ehkä me ei tarvita valoa tälleen päivässä aikaa. Mut joo, lähetään kattoo miltä noin yhtään kenttä näyttää noin niinku ilmasta käsin. Onks tässä flapsitkin jo valmiina? On näköjään. Mä tottunut sille lähtemään. Siellä on tosissaan on autoa ja tommonen yksi halli jo valmiina. Mun täytyy sanoa, että mulle ei mitään haju, minkä näköinen tää niinku tuolla oikeassa elämässä on. Täällä on vähän vielä niinku maastossa tällaista, tai itse asiassa en mä tiedä, vaikka se olisi oikeastikin noin, mutta tosissaan täysin alfa-versio taitaa olla niinku. En ole siitäkään ihan varma, mutta mulla on jotenkin semmoinen olo, että olisi niinku ihan ensimmäinen tavallaan pelattava versio tästä. Joku 0.1 tai jotain muuta vastaavaa. Sieltä löytyy nyt tosissaan pyhtään kenttä. Siellä on tosissaan toi yksi halli. Vähän autoja. Mikäs tuolla takana? Onko sielläkin auto? En mä jaksa mennäkään lennonjohtoon tässä nyt. Alkaa höpisemään. Vedetään tästä nyt vaan. Vaan tämmönen kierros. Tehdään vaikka parit laskut tohon noin. Ja taas vähän ilmakuvaa, miltä näyttää. Se on tosissaan vähän niinku vesistöä. Vesistöä ympärillä ja pyhtäällä tosissaan ollaan. Siinä onkin about kaikki, mitä mä kyseisestä alueesta tiedän. On kyllä todella mahtavaa. Meikäläinenkin kun Suomessa käytännössä lennän pelkästään, niin aivan varmasti tulee tämä kenttä käyttöön.
Ja meikäläinen ei ole sitten mikään niinku HC-simuilija, eli tota noin, mä vedän nää tämmöset laskeutumiset kyllä silleen, että kyllä näitä niinku simujätkiä hirvittää, mut nyt mä mennään kyllä jopa meikäläisen mittapuulla niin tota noin korkealta ja kovaa, että nyt otetaan kyllä uusinta yritys. Kyllä aurinko nyt tänään heijastelee lasiin pahasti. Mä ymmärsin, että tänne ollaan tekemässä kyllä niitä valoja ja niitä ainakin niinku oikeassa elämässä, niin eiköhän ne oo tulossa sitten tähänkin versioon joskus. Ja näin. Tultiin alas. Katsotaan, saadaanko käännettyä tässä. Saadaanhan me nyt helposti. Taas ne laskeutumisvalotkin välillä pois. Laitetaan taksivalo päälle. Tän näköinen on tällä hetkellä. Kiertäis tosta vähän tälle ronskimman puoleisesti. Nyt me voidaan mennä, kun käydään tutustumassa, mitä täällä on. No, mun mielestä yllättävän hyvän näköistä niinku tässä. Mä en tiedä, onks nää siis nyt itse tehty vai onko nää jostain pelin valmiista katalogista. Voisi melkein veikata, että on varmaan pelin omia automalleja, mutta tota, mun mielestä täytyy sanoa, että nämä näyttää yllättävän hyviltä siihen nähden, että nämä on oikeasti vaan niinku tästä niinku, tää on lentosimulaattori. Niin mun mielestä näyttää yllättävän hyviltä. Okei, no tää on tietty vähän karunäköinen, mutta täytyy muistaa, että tää on ihan alfa-versio, eiköhän nää tuu tästä parantumaan. Eikä silloin toisaalta niin väli. Yksi mitä mä tähän niinku, jos sattuu kehittäjä itse katsomaan, niin tota noin, ois niin siistii saada kerrankin jonnekin kentälle tommonen niinku lentokonehalli, missä olisi niinku sisällä lentokoneita siellä niinku varastossa. Tai sit niinku, mikä meikäläiselle tälleen pelaajana olisi vielä siistimpää, mikä ei varmaan ole niinku todellisuudessa kauhean realistista. Mutta olisi tommonen halli, siinä olisi ovi auki. Ja yksi niistä spawnipaikoista olisi siellä hallin sisällä. Ja tota noin, sä pääsisit sieltä starttaamaan koneen ja lähtemään ulos tota noin, että se olisi siinä niinku oikeinpäin suoraan. Ja tota noin, sit toisaalta sä voisit sen lennon jälkeen vetää sen sinne takas. Se olisi jotenkin todella siistiä, mutta se ei varmaan ole realistista. Mä luulen, että nää tyyliin työnnetään tai jotain sisällä. En tiedä, kun en itse tosissaan lentele, mut voisin kuvitella, ettei näitä oikeesti Echo Foxtrot Papa Romeo traffic radio oikeesti näin tehdä. Mäs tänne nyt ja Echo Foxtrot Papa Romeo traffic radio X-ray Tango Romeo Alpha is clear of the runway. Echo Foxtrot Papa Romeo traffic radio X-ray Tango Romeo Alpha is taxiing to runway 15.
vedetään nyt tosta. Sehän taitaa olla niin, että siinä loppuukkiin ei tuu, tuu mitään niitä tota, tietoja. Tai se ei niinku tavallaan tallennu sinne mikäli. Mikäli et, et tota noin, ilmoittele tonne lennonjohtoon. Sitten otetaan taksi pois, se olisi pitänyt tuo landing light laittaa jo päälle, mutta elikkä, no me pysytään tässä. Echo Foxtrot, Papa Romeo, traffic radio, X-ray Tango Romeo Alpha, taking off runway 15 left, touch and go. Sitten lähdetään, pistetään tästä flapsi. Mun mielestä näyttää niin kuin nyt jo todella hyvältä ja itse asiassa paremmalta kuin esimerkiksi tämän pelin oma pikkukenttä, mikä on tuossa meidän ihan lähellä niin kuin oikeassa elämässä, niin tota, mun mielestä näyttää huomattavasti paremmalta jo nytte. Mä luulen, että tämä alue on vaan tasoitettu nytte tähän alfa-versioon ja noita hieno säädetään sitten, mutta tässä tulee niinku, tässä tulee hyvä ja mikäli mä oon ymmärtänyt oikein, niin samalta tyypiltä on tulossa kyllä joku muukin kenttä vai onko useampiakin kenttiä jopa, en ole nyt ihan varma, mutta joka tapauksessa. Täällä on kyllä todella upeat maisemat lähtee niinku saman tien. Saman tien tänne niin kuin meren päälle, meren kun ton järven päälle. Vai hetkonen, onks tää jo merta? Tää on itse asiassa merta jo. Aivan. Tää on täällä niinku Kotkan ja Helsingin puolivälissä suunnilleen. Mä en pahemmin ilmoitellut kyllä yhtään mitään. Mennään tohon itseasiassa tältä suunnasta laskuun. Se tuli nyt sieltä se tuuli aika lailla sivusta, jossa tuulibussi pätkääkään piti paikkaansa. Ja kuulemma täällä Suomessa bukittaa nää tuulet niin paljon, että taitaa olla se ja sama, mistä suunnasta tässä nyt tulee alas. Tää on kuitenkin pääsääntöisesti tän kentän niin kuin, tota, noin esittelyä. Niin voitais vetää tästä itse asiassa nyt touch and go periaatteessa. Tullaan ainakin ihan hyvää vauhtia. Laskunopeuskin on varmaan ihan ok. Siitä tuli ihan ok. Echo Foxtrot, Papa Romeo, traffic radio, X-ray Tango Romeo Alpha going around. Mutta se on ihan sivutuulta mitä tällä hetkellä on, mutta aika pientä, ei siinä paljon tuulipussi tota noin heilahda. Tehdään täältä nyt tämmönen yksi vielä ja tullaan tohon 15 ales, eli toi. Echo Foxtrot, Papa Romeo, traffic radio, X-ray Tango Romeo Alpha, 1 miles north, 800 feet in left, touch and go left, traffic runway 15. Niin vai onko se mennyt sen takia, kun tässä on toi tota noin muokattu tota maastoa, niin siinä on ollut joku tie, mikä on oikeastikin siirretty, niin aivan. Aivan. Se johtuu varmaan siitä. Läpsi tunohtui päälle. Sieltä viimeiset ilmakuvat ja otetaan kaasu pois. Taas tullaan kyllä todella korkealta.
Echo Foxtrot Papa Romeo traffic Radio X-ray Tango Romeo Alpha is on final runway 15 touch and go left traffic. Nyt tuli raju osuma maahan, mutta ei se mitään. Sitten yritetään toi taksivalo tuolta päälle. Tänään me vielä olisi sitä saanut varmaan laittaa, mutta... Echo Foxtrot Papa Romeo Traffic Radio X-ray Tango Romeo Alpha is clear of the runway. Näin. Pysäytetään se siihen. Hetkonen. Jaha, miksi ne sammu? Ammutetaan näitä valoja ja moottoreita ainakin. Näin. Ei varmaan tolleen pitänyt kyllä moottori sammuttaa, mutta ei anneta nyt senkään haitata. Tän näköinen ollaan tosissaan saatu tänne aikaan suomalaisten voimin. Ja todella toivon, että näitä upeita tyyppejä on Suomessa monta, jotka jaksaa nähdä tän vaivan ja tehdä. Mä haluaisin itsekin tehdä, mutta mä en saa sitä kehittäjätilaa toimimaan oikein, joten mä en sitä valitettavasti kykene itse tekemään. Mä olisin tommosia tasoitushommia voinut tehdä siellä sun täällä Suomea, mutta ei auta. Mutta tää oli nyt vaan tämmönen vähän niinku ekstra video tähän väliin ja tota noin. Jos mä saan tästä uutta versiota, mulle annetaan semmonen testi, niin voin tehdä uuttakin videota, että mitä uutta on. Tykkään kyllä ehdottomasti testailla. Jos joku muu haluaa antaa jotain omia tuotoksiaan testiin, niin teen kyllä mielelläni videoita, koska näitä on todella mukava saada Suomeen lisää. Mutta se on nyt morjesta!